ja juna lähti kohti Tamperetta. Ja ensimmäinen varmasti lietolainen, joka kaatui taistelussa, kaatui tällä välin, eli Oskar Töykkälä, kuoli Tampereella 13. maaliskuuta 18. Ja rintamalta oli evakuoitu haavoittunut Juho Koski, joka menehtyi Turussa sairaalassa 21.3. Eli alkoi jo taistelutoimintakin verottaa lietolaisia. Jos tehdään lyhyt katsaus, kun tämä Tampereen operaatio alkoi, rintamalinja kulki jotakuinkin noin, mutta se ei varsinaisesti ollut tämmöinen linja, vaan se oli semmoisia irrallisia tukikohtia, kyliä, rautatieasemia ja muita, joilla punaiset ja valkoiset pitivät majansa, eli mitään juoksuhautaketjua sieltä ei löydy. Eli oli 4 valkoista osastoa, joista merkittävin lietolaisten kannalta oli Ikaalisissa Eversti Linderin satakunnan ryhmä, eli täällä lännessä. Muut osastot olivat niitä, jotka tenivät suoraan kohti Tamperetta, mutta Linder oli se, jonka piti katkaista yhden Poriin ja lopulta koukata tänne Lempäälään. Eli kun lietolaiset ja muut Uudenkaupungin suojeluskuntat oli kuljetettu Ruotsin kautta Tornioon, he siirtyivät Ikaalisiin ja siellä perustettiin Turun rintamapataljoona, joka kuului siis tähän Ikaalisten ryhmään. Ja tässä vaiheessa monia lietolaisia siirtyi tykistöön. Otto ja Hannes Hyssälä Turun patteriin, Seelin Mäkelä Vilppula raskaaseen tykistöön ja Sven ja Kaino Härmä jääkäritykistöön. Ja tämä jääkäritykistö siis on itsenäisen Suomen vanhin tykistöyksikkö. Valitettavasti siitä, missä lietolaiset tarkalleen olivat tuolloin, nimenomaan punaiset tuolloin maaliskuussa 18, siitä on valitettava vähän tietoja. Sen tiedän, että Juho Koski, joka menehtyi sairaalassa, niin hän oli saanut ne Suodenniemellä, eli täällä käytännössä täällä Satakunnan rintaman suunnalla. Mutta toisaalta se, mitä lietolaisista mainitaan Tampereella, että he olivat täällä Tampereen käytännössä itäpuolella, eli Messukylässä, mikä viittaisi siihen, että he vetäytyivät täältä idästä tai koillisesta kohti Tamperetta. Varmuutta ei ole. Jos nopeasti vilkaistaan valkoisia maaliskuussa, niin Turun rintamapataljoona osallistui satakunnan ryhmän mukana hyökkäykseen Kyröskosken ympäristössä maaliskuun puolivälissä, eli Tampere tuolla, Kyröskoski tuolla ja tuolla niin sanottu Mannanmäki, josta käytiin erityisen ankarat taistelut. Tässä on suurin piirtein sodan aikainen valokuva alueesta, eli korkea mäki, ja punaisilla on täällä hyvin vahvat puolustusasemat ja paljon tykkejä. Eli noin 40 kilometrin päässä Tampereesta Luoteeseen oli siis osa näitä Tampereen valtaustaisteluita. Ja hetkeksi aikaa kävi valkoisilla tuuri. He saivat vallattua tämän mäen, joka kuten näkyy, siitä kulkee päätie. Eli jos tämä, joka hallitsee mäkeä, hallitsee myös tuolta tietä, niin saatiin 9 yöksi vallattua. Mutta sitten kävi kuten yleensä sekä punaisille että valkoisille. Seuraavana päivänä valkoiset palaa takaisin ja punaiset tulee takaisin ja miehittää tämän mäen uudestaan. Ja kun se sitten uudestaan vallattiin, niin se olikin jo harvinaisen veristä touhua. Nykyään, jos käytte, niin Mannanmäellä on 15 metriä korkea torni, joka muistaakseni pystytettiin 1937. Eli se on tämän taistelumuistomerkki ja rintamalla kaatuneen kyröskoskelaisten valkoisten muistomerkki. Ja Mannanmäellä oli myös lietolaisia, jotka joutuivat lumessa, ankarassa, punaisten tulessa, tykkitulessa kahlaamaan kohti tätä vahvasti linnoitettua mäkeä. Nimittäin lietolainen koulunen Pau Virtanen haavoittui tässä taistelussa, mutta jäi henkiin. Punakaartillakaan ei mennyt kovin häppöisesti, eli Liedon punakaarti käytännössä menetti maaliskuun taisteluissa toimintakykynsä. Miehiä meni vasemmalta ja oikealta. Komppanian päällikkö Juho Mäkinen kaatui. Plutona ja osastonpäälliköt Juho Tuominen ja Kustajärvinen kaatuvat ja myös rivikaartilaisia menehtyi. Eli punakaartin ensimmäinen kirjuri, jolta Alma Virtanen peri viran, Otto Lempinen, myös käytetään nimitystä Otto Lempi, kaatui Tampereen taistelussa. Eli kaikkiaan ainakin 10 lietolaista menehtyi, todennäköisesti useampiakin. Juho Hemming on yksi niitä, jotka on merkitty kadonneiksi, eli hän haavoittui rintamalla ja hän päätyi Tampereelle sairaalaan. Hän oli näitä Plutonan päälliköitä ja todennäköistä, että kun valkoiset valloittivat sairaalan, niin ampuivat silloin Juho Hemmingin ihan jossain Tampereen joukkohaudoista. Ainut päälliköistä, joka selvit, oli Juho Kulmala, joka sairastui Messukylässä ja onnistui pääsemään sitten vielä Tampereelta etelään ja Lietoon takaisin.
Kaikkein ankarimmat taistelut, jos Mannanmäkeä lasketa, mihin Lietolat osahtuivat, oli tämä Messukylä. Eli Messukylä tuolla, Tampereen keskusta tuossa. Ja lietolaisia valkoisia osallistui lähinnä täällä lännessä. Eli täällä on Epilä. Ja ensimmäisen maailmansodan aikana venäläiset olivat raskaasti linnoittaneet tuon kapean kohdan tuossa. Ja siitä ei kyllä olisi mikään mahti mennyt läpi, joten valkoiset tyytyivät siihen, että tulittivat täällä tykeillä ja kiväärillä punaisia ja sitoivat näiden voimia, että niitä ei voitu käyttää muilla rintamilla. Mutta ainakin Seeli Mäkelä mainitsi, että hän oli täällä tähystäjänä. Tässä on hyvin heikosti näkyvä kuva, joka antaa vähän kuvan, että miten näitä taisteluita johdettiin. Eli Messukylän taisteluun ilmehti punaisten piirros. Tuossa on kirkko, työväentalo, tie ja raksittavat tykkejä. Eli jonkin sortin puolustussuunnitelma, minkä punaiset laativat. Tämmöisen onnistui valkoiset löytämään. Ja tämä löytyy nykyään tuolta Kansallismuseon pikkukokoelmista. Mutta tämmöinen originaali asiakirja löytyi. Ihan hauska, vaikka ei järin informatiivinen olekaan. Tässä Henkko-kokoelmassa, kun lietolaiset mainitsivat, että oli asemissa täällä Messukylän kirkon luona ja kirkon kylän luota tulitettiin tykeillä, niin tässä miltä näytti valkoisten puolella, olin pari vuotta sitten kaivauksilla. Minun vietiin yläkertaan, missä näkyy, mitä tapahtui, kun shrapneli osuu rakennukseen. Eli nuo on tuollaisen hyvin pitkiä viiltoja, kun karhu olisi kynnellä iskenyt. Ja tuon kokoisia shrapneleja oli kuulemma sitten, kun oli uutta lattia laitettu, niin löytyi valtavasti. Että maalina oli valkoisten konekivääriryhmä, joka oli kyllä juuri sieltä häipynyt, että henkilövahinkoja laukauksesta ei tullut, mutta hirmuista tuhoa aiheutti. Ja en tiedä, kuinka monen lietolaisen kohtaloksi päätyi, että sai osuman tuollaisesta. Se on edelleen hyvin terävä. Mutta kun huhtikuun 4., 5., 6. päivä sitten alkoi punaisia antautumaan eri puolilla, niin mainintoon, että Oskari Haavisto jätti kiväärinsä Aleksanterin kansakoululle, ja Juho Halmeva vangitti yhteiskoululla, ja Lauri Helenius samassa paikassa seuraavana päivänä. Eli yleensä näissä suurissa kouluissa sinne punaiset tulivat, jättivät kiväärinsä, ja sen jälkeen heidät kuljettiin vankileireille. Tässä kuvia, kun antautuneita punaisia kuljetetaan Tampereen torille. Ja tässä sitten punaiset vangit Tampereen torilla. Eli tuolla on todennäköisesti useita kymmeniä lietolaisia joukossa. Mutta tieto siitä, että Tampereella oli käynyt punaisille huonosti, tuli Lietoon aika verkkaasti. Sen sijaan, ja samoin siihen, että yhtäkkiä Hankoon on ilmestynyt Saksan Itämeren divisioona ja tie Helsinki-Turku-rata oli poikki, niin siihen reagoitiin lähinnä siihen, että Turusta lähetettiin pieni miliisiosasto saksalaisia vastaan, niin kun tajuttiin, että siellähän on vakavasti ottaa sotavoima. Ja ilmeisesti tässäkään viivyteltiin, että tieto kulki hitaasti, niin punaisen Suomen länsiosien evakuointi alkoi hyvin myöhäisessä vaiheessa, eli etelästä, että pohjoisesta alkoi syntyä valtava motti, jonne oli jäämässä kymmeniä tuhansia punaisia ja näiden omaisia. Mutta tässä mitä Liedossa tapahtui, Juho Koski oli haudattu ja Gustav Forsberg kiittää Maarian punakaartia siitä, että olivat hänen haudallaan. Ja Liedon työväenyhdistys Kaiku järjestää hauskan iltaman huhtikuun 14. päivänä. Eli ei ollut mitään tietoa näiden lehtiluutusten perusteella siinä, että mitä täällä tapahtuu. Mutta tietenkin virallista tietoa ei tullut, mutta huhut alkoivat levitä, eli paniikki levisi. Ja samoin oli paljon huhuja siitä, että saksalaiset ovat jo Turussa. Ja syynä oli se, että saariston vapaajoukko, eli Turun saaristossa olevia valkoisia, he olivat alkaneet valloittaa saaria. Ja saksalainen tiedusteluosasto oli käynyt Rymättylässä. Se oli käyty pieni kahakka, yksi saksalainen oli kaatunut ja hänen hautakivensä on siellä edelleen nähtävissä. Mutta tämä alkoi levittää jo huhua siitä, että saksalaiset on tulossa Turkuun. Ja Turun pitikin olla se ensisijainen maihin nousukohde, mutta ongelmaksi tuli jäätilanne, eli saksalaisalukset eivät päässeet sinne, mutta Hangon satama oli vapaana, joten saksalaiset suuntasivatkin sinne. Sitten se seuraava punaisen tekemä verityö Liedossa, eli Sarparannan ja Lindblomin surmat. Juho Nummelin ja Erkki Viljanen ovat vartiossa 8. huhtikuuta Liedossa, kun ne huomaa, että Puutamäessä etutaloon menee kaksi kummallista miestä. He menee tutkimaan, keitä ne ovat, ja tunnistavat, että se on Turun poliisikamarin sihteeri Yrjö Sarparanta
ja konstaapeli Varte Lindblom samasta viranomaisesta. Ja Sarparanta oli siis Liedon pastorin Emil Södermanin poika, mutta hän oli suomalaistanut nimensä ja muuttanut muuanne. Ja Sarparanta kertoo näille punakaartilaisille, että saksalaiset ovat tulleet Turkuun, eli sehän ei ollut totta. Ja tätä tuvasta soitettiin esikuntaa, ja esikunnasta tuli käsky, että tuokaa miehet tänne. Asemalla Juho Koskinen käski aluksi vangit odotushuoneeseen, kävi itse täällä naisten huoneen puolella, otti seinältä kivärin ja latasi siihen patruunoita. Ja huoneessa oli Väinö Lähteenmäki, joka kysyi, että mitä Koskinen aikoi tehdä aseella. Ja Koskinen vastasi, että ota sinäkin kivääri, että on saatu vankeja ja ne pitää kuljettaa Mannin putkaan. Saattua lähtee ja Liedon aseman nurkalla yllättäen Koskinen ampuu molemmat. Ja tämä on se kaikkein kyselyyn tapahtuu, mitä Liedossa oli, mistä melkein jo ikinen punakaartinen kuulusteltiin, että mitä tiedätte Sarparan ja Lindblomin surmista. Ja ilmeisesti, mitä olen niitä verrannut, koska siinä on paljon ristiriitaa, pitää muistaa, että tämä oli illalla, eli oli hämärää, joten nähnyt, mitä tapahtui. Ilmeisesti Koskinen ampui ensin toista saatettavaa selkään, toinen lähti karkuun ja Koskinen ampui tätäkin selkään. Ja sen jälkeen nämä olivat vähän haavoittuneet ja korisivat, ja Koskinen kävi pistimellä ja lopetti molemmat. Lähteenmäki oman kertomuksen mukaan vapisi järkytyksestä, palasi aseman sisälle, siellä on Juho Lundén, Juho Hietala, Kalle Lindgren, ja hän kertoi, että mitä oli tapahtunut, ja kaikki kolme paheksuivat suuresti, että ei noin saa tehdä. Tämä on Sarparanta, siis. Anteeksi, unohdin mainita. Tunnin kuluttua Koskinen palaa sisälle, laittaa kiväri seinälle ja sanoo sitten näille muille, että pääsivät pirut karkuun. Ja Lähteenmäelle, joka siis oli todistajan, sanoi, että jos sinä jumalauta hiskut sanaakaan sivullisille, niin saat saman tien. Eli samanlainen menettely oli ollut Alirihko Surmankin kanssa, että kaikkia kiellettiin puhumassa siitä, että mitä oli tehty. Tästäkin nimet vaihtelee, mutta ilmeisesti ne oli Kalle Kujanpää ja Erkki Viljanen, jotka kävivät sitten heittämässä ruumiit Rattalan Autelankoskelle, eli tuolta tietä pitkin menevät ja tuolla nakkasivat. Ja vainajat löydettiin ilmeisesti vasta toukokuun alussa, kun he olivat painuneet pohjaan. Todellakin tässä on paljon ristiriitaisia yksityiskohtia. Tietenkin jokainen näin järkyttävän tapahtuman ja pimeällä muistaa eri tavalla. Mutta kukaan ei kiistänyt sitä, etteikö Koskinen olisi surmannut. Ja jotkut väittivät, että nämä surmatut olisivat olleet punaisten valkoisten vakoilijoita, mutta itse luulen, että kun Turussa alkoi olla kuumat paikat, niin nämä virkamiehet tuli Lietoon, koska arveli, että täältä ehkä löytyy perheystäviä tai muuta perhettä, jonka kanssa voi sitten jäädä piilottelemaan, mutta jäivät kiinni. Mutta ilmeisesti nämä murhatyöt mursivat punakaartilaisten moraalia täällä, koska seuraavana päivänä moni punakaartian kävi esikunnassa, jätti kiväärinsä ja painui kotiin, eli käytännössä erosi punakaartista. Ja samaan aikaan täällä alkoi evakuoinnin valmistus, eli pitää muistaa, että se nopein rautatie täältä, eli Helsinki-Turku-rata oli katki, Helsinkikin oli jo vallattu, joten ainoa tie, mitä täältä pääsi pois, oli rautateitse Turusta tai Liedon asemalta Loimaalle ja sieltä edelleen Hämeenlinnaan, tai maanteitse ensin Forssaan ja sieltä Hämeenlinnaan. Kaikille ei riittänyt junapaikkoja. Eli tässä näkyy nämä kaksi reittiä, joita pitkin punaisia alkoi kulkea. Eli turkulaisia, ja voikaan sanoa, että vähän korkeampia, pakeni tätä rautatietä pitkin Loimaan, sen oli nopeampi, kun taas ne, keillä ei ollut mitään muuta kuin jalat tai hevonen, niin kulkivat sitten maantietä pitkin, ja se virtahan kulki Liedon halki. Lietolaiset punaiset varotti paljon täällä tuttujaan, että kohta tulee lähtö ja todennäköisesti kaikki, mikä irti lähtee, takavarikoidaan. Ja moni lietolaisisäntä pakeni tällöin metsään ja punakaartithan olivat julistaneet täällä Etelä-Suomessakin yleisen asevelvollisuuden ja sitä paineita miehiä oli jo ennestään paineina metsiin, mutta näistä valitettavasti oli löytynyt nimiä, että keitä kaikkia täällä Liedon metsissä sitten piilotteli. Joidenkin punakaartilaisten mukaan lähtövalmistelujen yhteydessä Juho Koskinen oli antanut käskyn surmata joitakin tiettyjä lietolaisia, mutta ainuttakaan näistä käskyistä ei kyllä pistetty toteen, ja jotkut jopa antoivat oman kiväärinsä tälle, joka käskettiin surmata.
Paitsi että miehiä pakeni metsiin, niin sinne kuljetettiin myös hevosia ja jotkut perheet kaivoivat omaa rahaa ja muuta arvokasta maahan. Ja kun se 11-12 huhtikuuta lähestyi, niin monessa perheessä lapset ja naiset komennettiin nukkumaan lattialle, että jos harhakuulat alkaa lennellä ikkunasta sisään, niin ei osu päähän, ja isännät pitivät vahtia. Ja täällä alkoi sitten tämmöinen murheellinen karavaani, kulki Liedon teitä pitkin, että valtava määrä punaisten perheitä, jotka olivat ottaneet mukaan sen, minkä saavat, niitä ajoneuvoja kulki valtavina kolonnina, ja monet ovat muistaneet, että siellä oli myös humalaisia punakaartin osastoja, jotka muun muassa Mäentalosta rikkoivat ikkunan ohikulkiessaan, koska tiesivät, että poika oli liittynyt suojeluskuntaan. Ja maininta myös, että Isoketolan talosta ammuttiin sonni. Ja viimeisenä tullut punakaartin jälkijoukko oli muistitiedon mukaan johtajan samoin humalassa, mutta he käyttäytyivät vähän säällisemmin, eli he ottivat Uotilan talosta heiniä. Ja tämä jälkijoukon johtaja sitten tätä kertoja rauhoitteli, että älä sä poika mitään pelkää. Pöydälle unohtunut kello, jonka johtaja pisti taskuun, sanoi, no morjes vaan poika sit. Ja he olivat sen jälkeen menivät Hiiskun majataloon, jatkuvat siitä sitten matkaa kohti Forssaa. Eli se pahin ruuhka oli silloin yöllä, mutta vielä 12.4. sieltä täältä yksittäisiä ajoneuvoja kulki noita teitä pitkin. Ja monet on kuvannut, että se oli todella säälittävä näky, eli siellä oli rääsyissä köyhiä ihmisiä, jotka maataloista ohi kulkiessaan keräsi leipää. Ja joissakin kohtaa sitten ei ollut mitään paikkaa päästä yli, niin vastarannalla olevia lapsia pyydettiin soutamaan soutuvene, että jotenkin pääsisi täällä jokien yli. Mutta liikettä alkoi syntymään toiseen suuntaan, koska meidän punakaartinen tuli katuma päälle. Ja kun oli sopiva metsäkohta tai silta, niin kiväri lensi pois ja he palasivat koteihinsa. Ja yleensä sitten välttyivät niiltä pahimmilta kohtaloilta, eli Lahden Hennalalta. Ja maininta, että toukokuussa oli hyvin tavallinen näky täällä Varsinais-Suomessa, että siltojen kohdalla oli suojeluskuntalaisia, jotka naarasi niitä jokeen heitettyjä kivääreitä ylös. Merkittävimpiä takavarikointeja Liedossa oli, kun punaiset vei mennessään puhelinkeskuksen, hevosia ja joitakin kassoja. Tässä on sitten maininta, että mitä Liedon Nautelan kartanosta on viety hevosia. Jussi, Uljaanliinu, Nauha, Tuima, Jalo ja linjaalirattaat. Ja John Lagerström pyytää niitä takaisin. Taas kerran Kustaa Murto osoittautuu ovelaksi. Myöskin punakaartin lähtöhommissa ollen kehoitti Murto elintarvikelautakunnan johtajaa ja rahastonhoitajaa poistumaan rahoineen, koska ylipäällikkö Koskisen määräyksestä oli annettu käsky ryöstää elintarvikelautakunnan varastot ja rahat. Poistuin itsekin samalla pakoon, koska tällaisia tekoja vastustaen mielipiteensä johdosta katsoi asemansa olevan uhattu. Eli käski, että kassat piiloon ja paetkaa itsekin, ja selkeä häipyi itse piiloon, että Koskinen tulee ja ammu. Paattisissa käytiin jo pientä kahakkaa, eli kyllä täällä Varsinais-Suomessakin vuonna 18 tapeltiin, kun siellä isännät alkoi kerätä aseita joko omista kätköistään, tai sielläkin punakaartilla alkoi antaa periksi, antoi ihan suosiolla kysyttäessä oman kiväärinsä, ja halusivat suojella paattisten viljavarastoja. Ja joku sieltä soitti Liedon asemalle ja kysyi, että onko teillä suurikin joukko puolustamassa asemaa, ja yksi Aaltosista vastasi, ja hän tajusi, että siellä on joku valkoinen, joka kysyy tietoja, ja hän sanoi, että miehiä riittää kyllä. Liedon kaartista pistettiin lähetti asialle ja yläneen punakaartin päälliköiden paattisissa. Isäntien kanssa tehtiin sopimuksen, että punakaartit eivät ryöstä ja vastineeksi valkoiset eivät hyökkää näiden evakkoon lähtevien punaisten kimppuun. Mutta aamuyöstä, kun oli sumua ja pimeää, syntyi kuitenkin jonkin sortin kahakko, mutta se jäi ihan tämmöksi pieneksi laukausten vaihdoksi, jossa kukaan ei kuollut. Mutta ilmeisesti yöllä sitten alkoi joitakin isäntiä väsyttämään, koska heitä lähti kotiin nukkumaan. Ja Karle Hemanus Mäkilä oli mennyt kotoonsa, kun yllättäen punakaartilaisia tuli ja he pidättivät hänet ja veivät Turkuun. Ja kun viimeinen evakkojuna lähti sitten Turusta, niin Kärsämäen kohdalla juna hidasti, jolloin punaiset tappoivat Hemanuksen ja ryöstivät hänet. Ja ruumis löydettiin myöhemmin metsästä niin sanotusti puhtaaksi kaluttuna, eli kaikki arvoesineet ja jalkineet ynnä muut viety. Liedossa tuli sitten seuraavana päivänä, eli 13. huhtikuuta valkoinen. Punaisten lähdetty valkoiset otti vallan ja siniristilippuja, en ole varma, koska että oliko ne todella näitä nykyisiä lippuja. Ja niitä erään muistitiedon mukaan kiskottiin joka paikkaan, mutta en tiedä, oliko silloin täällä siniristilippuja käytössä.
tehtiin vasta myöhemmin. Niin, sitä minä ihmettelin tässä, että voi olla, että oli joku muu näitä Suomen lippuja. Ja saman tien täällä valkoiset aloitti punaisten vangitsemiset ja kotitarkastukset asekatkojen muiden varalta. Eli yksi tärkeä kysymys, mikä esitettiin jokaiselle punakaartille, oli, että tiedätkö, onko paikkakunnalla asekätköjä, koska pelättiin, että jonkin sortin maanalainen punakaarti on jäänyt. Mutta mitä vangitsemispäivistä katsoin, niin eniten punaisia täällä Liedossa on vangittu touko-kesäkuussa, eli kun sota on ollut vasta ohi. Liedon punakaartin esikunta lähti sitten aluksi Auran asemalle odottamaan Turusta tulevaa junaa. Ja Alma Virtanen oli Koskiselta saamansa käskyn perusteella luullut, että he olivat viimeiseksi poistuvia, mutta häpeäkseen hän huomasi, että he olivatkin ensimmäisiä. Ja muistaakseni matka kohti Loimaata kulki resiinalla. Ja maanteitse tietenkin liikuttiin kohti Forssaa. Ja jotenkin päätti, että lietolaiset, jotka Liedosta lähtivät, kulkivat omana kolonnanaan, eli halusivat pitää tuttavat lähettyvillä. Loimaan asemalla tämä ketju pysähtyi ja sen aseman ympärille vedettiin suojaksi ketju, koska ei tiedetty, missä saksalaiset ja valkoiset ovat, jotka joka suunnassa etenivät. Ja tässä ketjussa oli myös Turun, eli Marian naiskomppania, ja sen jäsenistä Alma Virtanen tunsi monia, koska siellä oli lietolaisia, jotka oli lähteneet nuorina likkoina tuonne Turkuun tehtaille töihin tai sitten näihin joihinkin taloihin palvelijoiksi. Hämeenlinnassa moni lietolaisnainen osallistui leivänleivontaan kasarmeilla, mutta sitten tuli tieto, että kaupunki on piiritetty ja sitten piti päästä pois niitä teitä pitkin, mitä oli. Eli rautatie enää kuljettanut, joten maa teitä pitkin jollakin kärryllä tai muulla lähdettiin kohti Lahtea, koska Lahdestaan pääsitte Viipuriin ja Viipurista Venäjälle. Etelästäneet saksalaiset ja valkoiset saarsivat Hämeenlinnan ja moni lietolainen jäi sinne lopullehti saarroksiin. Ja Liedon viimeinen komppanian päällikkö Juho Härmänniityn Koskinen katosi näissä Hämeenlinnan taisteluissa. Kun katsoin, mitä hänestä tiedetään, niin ilmeisesti hän oli tämmöisestä saarroksista ajamassa tätä omaa ajoneuvoa läpi, kun saksalainen käsikranaatti osui just hänen ajoneuvonsa kohdalle ja räjähti, ja Koskinen katosi saman tien. Ja hänen maalliset jäänteensä ilmehti jossakin näissä Hämeenlinnan lukuisista joukkohaudoista. Ja myös muita lietolaisia kaatui tai katosi näissä Hämeenlinnan taistelussa, eli sieltä piti tie taistella auki ennen kuin päästiin Lahteen. Tässä on yksi monista Hämeenlinnan joukkohaudoista, eli näähän 1918 syksyllä aidattiin, ja jotkut sinne näitä muistokukkiakin ja seppeleitä toivat, ja toivat jossakin tuollaisissa siis on lietolaisia. Ja tässä saksalaiset ottaa ilmakuva Hämeenlinnasta 18 taisteluiden aikaan. Samalla oli nämä pahamainiset Lahden taistelut, eli saksalaiset olivat onnistuneet valloittamaan Lahden ja katkaisemaan junaradan. Ja kun lietolaiset tulivat paikan päälle, niin silloin oli jo taistelut lopussa, eli he eivät päässeet tätä okeroisten asemaa pidemmälle. Eli toinen saksalaisosasto oli noussut maihin Loviisassa. Se oli pikamarssinut kohti Lahtea ja valloittanut sen 19. huhtikuuta. Ja siitä aina toukokuun alkuun asti käytiin jatkuvaa taistelua. Ja hetkeksi siellä oli punaiset jopa onnistuivat vallottamaan saksalaisten kenttävartioon, mutta tulivat sitten lyödyksi takaisin. Ja 1.5. mennessä punaisten vastarinta oli täysin murtunut. Ja ainoa keino päästä pois oli joko kiertää Lahti, piiloutua, tai sitten monet tietenkin alkoi antautua. Ja Fellmannin kentällehän kertyi kymmeniä tuhansia siviilejä ja punakaartilaisia. Ja tie itään oli täyden kaaoksen vallassa. Sitten Lahdessa surmattiin lukuisia lietolaisia. Eli 8.–9.5. oli nämä kuuluisat Hennalan naismurhat, joissa noin 200–400 punakaarteen kuulunutta tai epäiltyä naista teloitettiin. Kuolinajat vaihtelee sen takia tässä, koska ne naiset telotettiin pitkin yötä 20–30 naisen erissä. Eli aina kasarmeilta ajettiin naislauma, joukkohaudan ääreen ammuttiin, haettiin seuraava. Ja kun naisi oli noin paljon ammuttavana, niin voitte kuvitella, että siinä kyllä meni aikaa. Eli sen takia esiintyy kahta päivämäärää kuolintiedoissa. Ja tästä tiedosta minä järkytyin. Eli siellä oli ainakin kolme Marian naiskaartin kuulta lietolaista. Tämä Martta Sarkala, hän siis on siellä Liedon joukkohaudoissa. Ja sisarukset Laura ja Lempi Hellström, jotka oli kaikki kotoisin Vintalasta. Ja ainakin tässä huhtikuussa he olivat osallistuneet näihin vetäytymistaisteluihin. Ilmeisesti myös Lempi Lehtonen surmattiin täällä.
Mutta pitää muistaa kaikkia Marian naiskaartin lietolaisia ei suinkaan surmattu. Muun muassa Tyyne Lindholm ja Helmi Nummila selvisivät sitten näistä kahinoista. Mutta ilmeisesti siellä kiväärien paremmassa päässä oli myös lietolaisia. Eli insinööri Seelin Mäkelän pojan Seelimin kohdalle osui Laura Herström, joka oli hänelle hyvin tuttu lapsuudesta. Ja hän myöhemmin kertoi ainakin yhden muistelijan mukaan näin. Kun Laura Hellströmin heitin siitä pitkästä tukasta hautaan, teki vähän pahaa. Eli kuten näkyy, Laura oli hyvin kaunis nainen. Eli tässä näkyy nämä Liedon 14. Ja kiinnitin tähän huomiota, että Seelinmäkelä nuorellahan on hyvin erinäköinen univormu kuin muilla. Eli voi olla, että hän ei ollut täällä Satakunnan rintamalla. Eli tätä just pohdin, että kaikki lietolat oli Satakunnassa, niin mitä yksi sitten teki Lahdessa, mutta mahdollisesti tuo, hän oli sitten jotain kautta päätynyt tänne Lahden suunnalle. Mutta tämä ei ole mikään täysin varma tieto, tämä pohjautuu ihan muistitietoon. Mutta sodan jälkeen sekä Seelinmäkelä vanhempi että nuorempi muuttivat pois Liedosta. Ja viimeiset punaisten mahdollisuudet paeta päättyä Viipuriin, jossa siellähän punaiset antautui 29. huhtikuuta. Muutamia lietolaisia onnistui livahtamaan, muun muassa tämä suutari Juho Lunde, josta oli puhettu. Hän pääsi pakoon Pietariin ja viimeiset junat Viipurista lähtivät 16.4. ja sen jälkeen pääsi enää vain laivalla tai yrittämällä Karjalan kannaksen halki jalan. Se oli mahdollista, mutta vaikeaa. Ja ilmeisesti on semmoinen maininta, että lietolainen Nestor Karp, hänen vaimonsa ja lapsensa pääsivät Pietariin, mutta rippikirjojen perusteella kuolivat sairauksiin sitten 18.19, koska Pietarissaan oli hirvittävä nälänhätä. Viipuriin oli sitten seuraava juna tai laivakuljetusta odottamassa punakaartin perustajia ja vallankumousoikeuden jäseniä. Eli tässä on Juho Lundén, kun hän oli palannut ja tässä hänen valokuvansa venäläisessä asiakirjassa. Hän palasi 19 ihan jalan sieltä Karjalan kannaksen kautta. Ja kuulustelupöytäkirja, Liedon lausunto hänestä oli, että ei toivota takaisin paikkakunnalle pahimmista pahin. Vaikka siis Albert Järvisen mukaan oli pelastanut hänen henkensä. Jossain vaiheessa toukokuuta, todennäköisesti kuun alkupuolella Viipurissa ja muillakin vankileirillä kävi Liedon suojeluskunnan lähetystä, johon kuului kanttori Oskari Vuola, maanviljelysneuvos Mauno Rantanen, maanviljelijä Ville Arosua ja rakennusmestari Ljunggren. Ja Viipurista löysi Artturi Vainion, kaartin perustajin kuulen sepän Yrjö Alfred Aaltosen ja kirjuri Niilo Lehtosen. Ja etenkin tämä Ville Arosuo mainittu muistitiedossa hyvin ankaraksi kostajaksi. Ja hän kertoo, että Niilo Lehtonen, jonka kihlattu oli raskaana, oli sitten anonut tämän syntymättömän lapsen vuoksi armoa. Mutta epäselvää on, että surmasiko Arosuo itse nämä kolme vai annettiinko lietolaiset pangit paikalliselle teloitusryhmälle niin hoidettavaksi. Ja todennäköisesti täällä siis Viipurin valleilta näitä teloitettu ja siellähän tapettiin muun muassa 400 Viipurin venäläistä, joista valtaus oli jopa valkoisten puolella. Mutta kun puhuivat venäjää, niin oli pohjanmaalaisten mielestä syytä ampua. Ja joukossa siis on myös lietolaisia, siellä vallien joukkohaudoissa edelleen. Jos sitten palataan Lietoon, niin miten täällä käsiteltiin vankeja? Sihteeri Alma Virtasesta ja asemamies Antti Lähteestä on hyvät tiedot. Eli Alma Virtanen palasi siltä Okeroisista maanteitse ja pääsi lopulta junalla Lietoon, mutta heti kun hän 11. toukokuuta astui kotiovesta sisään, jo näkyy kaksi suojeluskuntalaista kivääri kädessä lähestymässä kotia. Hänen vietiin Liedon asemalle kuulusteltavaksi, joka nyt oli suojelusvartion eli suojeluskunnan esikunta. Ja jotkut suojeluskunta puutteli Almaa hyvin törkeästi, häntä tyrkittiin kuulustelujen aikana. Ja hän itse kertoo, että läsnä oli asemapäällikkö Stuhl, opettaja Riihko, maanviljelijä Ville Arosuo ja muita paikkakunnan merkkimiehiä. Jotenkin tämä Ville Arosuo oli hyvin kiihkeäsanainen ja käytti Virtaista hyvin ankaraa kieltä. Ja kun Arosuo poistui esikunnasta ja Virtanen itse oli oven toisella puolella, niin hän kuuli keskustelumasta kohtalostaan. Jos me annamme tuon tytön Arosuolle, saamme koko paikkakunnan vihan, ne tunnetaan niin kunnon ihmisiksi. Niin minäkin luulen, vastasi nimismies Kaisla. Ja
Virtanen siirrettiin 14. toukokuuta Turkuun ja hän oli Venäjän kasarmilla Sirkkalan kasarmilla sitten vankina pitkään, kunnes syksyllä 18 siirrettiin Hämeenlinnaan ja hän selvisi tästä hengissä. Tässä sitten on kuulustelukirjoja on hänestä. Ennen sotaa ja sodan aikana ottanut punakaartiin Laupeuden sisarena, eli häntä syytettiin, että hän olisi ollut sairaanhoitajana, mitä hän ei suinkaan ollut. Hän oli kyllä Lahdessa sitonut haavoittuneita, mutta ei ollut mikään sairaanhoitaja. Ja tämä on mielenkiintoinen. Ollut läsnä punakaartin esikunnassa kokouksessa, jossa päätös tehtiin herrojen Sarparan ja Lindblomin murhista. Eli jostain syystä Liedon suojeluskunta oli saanut päähänsä, että Sarparannan ja Lindblomin surma oli yhteinen päätös, ja sitä varten oli ollut oma kokous, vaikka todennäköisesti oli nopeasti tehty Koskisen mieliteko. Ja ollut myös pahimpia kiihottajia paikkakunnallamme punakaartiin. Ja tässä löytyy lisää näitä tietoja. Eli löytyy Kustaa Kirin, Konrad Sipilän ja Ville Arosuon allekirjoitukset näistä Liedon suojeluskunnan papereista. Antti Lähde, johon viitattiin Turun Sanomissa punaisena komissariona, pidätettiin Toijalassa yhden tiedon mukaan 10. toukokuuta. Ja hän oli tullut tänne Lietoon asemamieheksi, kun edellinen ei suostunut punaisia palvelemaan. Hän oli jo päässyt Pietariin pakoon, mutta hän kuitenkin palasi sitten junan kanssa sieltä noutamaan Viipurin suunnalta haavoittuneita. Mutta kun rata katkesi, eikä Viipurista päässyt mihinkään suuntaan kuin Kouvolaan, niin juna suunnattiin sinne. Ja siellä hän sitten yritti piiloutua maastoon, mutta Turun Sanojen mukaan hänet pidätettiin Utissa eikä Toijalassa. Suojeluskunnan esikunta vaati hänelle hyvin ankaraa tuomiota ja pitää muistaa, että punakaartilaisten päälliköiden ohella sellaisia virkamiehiä, jotka siis siviilissä olivat jossain virassa, jos he suostuvat palvelemaan punaisia, niin heitä kohdeltiin hyvin ankarasti. Mutta niin Liedosta kuin hänen syntymäpaikalta Prunkkalasta kirjoitti valtava määrä puoltolauseita, joten jo heinäkuussa 2018 ehdotettiin, että Lähde lasketaan ehdonalaiseen vapauteen, että mitään raskauttavaa häntä kohtaan ei löytynyt. Ville Arosuo minun alkoi askarruttaa ja hänestä löytynyt juurikaan tietoa. Hän ilmeisesti oli 1900-luvun alussa perustamassa Liedon työväenyhdistystä. Talma Virtanen mainitsi, että hänen isänsä oli varoittanut, että Arosuo pettää heidät vielä joku päivä. Hän oli lietolainen maanviljelijä. Ja on maininta, että hän kävi tuolla Sirkkala vankileirillä vaatimassa lietolaisia luovutettua telotettavaksi, mutta Sirkkalassa oli sellainen johto, että he eivät omia vankejaan antaneet kenelletään suojeluskuntalaiselle, toisin kuin Lahdessa Viipurissa tehtiin. Eli sen leirillä oli muun muassa Kustaa Murto ja Alma Virtanen vankeina. Yksi erikoinen vanginkulku oli se, että Eino Henrik Lindroos, vaihdemies, hänet pidätettiin Lahdessa. Hänen siskonsa Naima Lindroos pidätettiin Liedossa 9. toukokuuta ja heidät kuljetettiin Toijalaan. Ja ainut linkki, minkä löysi, oli se, että Eino Henrik oli vähän aikaa ollut Viialan asemapäällikkönä, mutta molemmat surmattiin 15. toukokuuta Toijalassa. Eli kaksi lietolaista siellä. Ja tällä siskolla ei ollut mitään tekemistä punakaartin kanssa. Hänen ainut linkki edes työväenyhdistykseen oli se, että hän muistaakseni oli huvirahastossa jonakin hoitajana. Mutta Toijalla oli näitä kaikkein synkimpiä valkoisen terrorin paikasta ja siellä välistä tehtiin niin, että jos ei löytynyt niitä rangaistuja punaisia, niin sitten etsittiin niiden punaisten omaisia ja teloitettiin heidät. Kun pidin silloin keväällä luennon, niin yhden muistitiedon mukaan heti 12. huhtikuuta Konrad Sipilä otti polkupyörän ja pyöräili Kustaa Murron luokse ja varoitti, että suojeluskunta on tulossa hakemaan sitä. Ja kerrotaan, että hän piileskeli jonkin aikaa täällä jossakin halkokasassa. Ilmeisesti oli semmoinen 10 päivän maan alla, koska häntä kuulusteltiin 23. huhtikuuta. Ja heinäkuussa valtava määrä Liedon kuntalaisia kirjoitti hänen puolestaan puoltokirjeitä ylirikosoikeudelle. Mutta hän oli vallankumousoikeuden puheenjohtaja ja se toi hänelle hyvin ankaran vankeustuomion. Ja tämä on mielenkiintoista, että Konrad Sipilä mainita, että hän oli Murron puolella, mutta onko vanki esiintynyt kiihottajana punaiseen kaartiin? On. Vallankumoukseen on. Laillitusta hallituspuoltaan on. Asevelvollisuuttaan on. Levittänyt vääriä kulkupuheita sotatoimista on. Tahi uhkauksia laillisen hallituksen kannatte vastaan on. Ja mitään tätä Kustaa Murtoa takuulla tehnyt, koska hän vastusti tätä aseisiin ryhtymistä. Ja häntä pidettiin kansan kiihottajana. Mielenkiintoista, että Kustaa Kirin ja Konrad Sipilän allekirjoitukset tässä asiakirjassa. Eli en tiedä, mistä on kyse.
mutta puoltoja sitten, eli Valta, hyvin pitkä kirje, jossa todistettiin, että hän oli kapinan aikana toiminut kyllä erinomaisesti ja pitänyt lietolaisten huolta. Otto Riihko, Juho Alinikola, Lauri Ockenström, Eelis Savo ja Anni Sipilä löytyvät muun muassa allekirjoittajista. Näitä on enemmänkin, mutta Kustaa Muron puolta yritettiin pitää. Ja taisteluita ja teloituksia pahemmin lietolaisia kohteli nämä vankileirit sodan jälkeen. Eli ainakin 46 lietolaista menehtyi niissä. Ja merkitty, että heikotukseen kuoli 4, nälkään 2, Juho ja Frans Jalonen ja sairauksiin 33. Ja monissa tapauksissa tietenkin on ne yhdistävät, eli kun on nälkä, niin immuunijärjestelmä ei toimi, jolloin ihan tavallinenkin helppo tauti voi surmata. Ja kaikkein tuhoisin oli Tampereen vankileiri, missä oli kymmeniä lietolaisia. Ne olivat jo huhtikuusta alkaen siellä nääntyneet ja kesä-heinäkuussa he sitten alkoivat kuolla. Tässä on sodan jälkeen julkaistu Liedon Sikilän työväenyhdistyksen oma tieto, keitä kaikki on kuollut. Ja eli heillä on ollut aika hyvät tiedot, että kuka on missäkin menehtynyt. Ja luulen, kun niitä katsoi, että keitä Liedon suojeluskunnassa ehdotettiin surmattavaksi tai keille ehdotettiin ankarinta mahdollista rangaistusta, niin vaikuttaa siltä, että kaikki Liedon punakartin esikuntaan kuuluneet ja työväenyhdistyksen aktiivit haluttiin Liedossa surmata. Mutta sillä, mitä oli tehnyt, ei ole varhaista merkitystä. Esimerkiksi tämä Aliriihkon surmaan Lauri Lehto oli jäänyt vangiksi Tampereella, hän oli vankileirillä, kyllä näistä paperit oli olemassa, mutta häntä ei haettu sieltä telotettavaksi, vaan hän kuoli siellä sairauteen 18. heinäkuuta 18. Tätä mä oon ihmetellyt paljon, että tiedettiin, että hän kyllä oli murhan tehnyt ja siitä oli paljon todistusaineista, mutta hänen annettiin niin sanotusti olla siellä. Ja uhanalaisin virka, mikä punahallinnossa oli, miliisipäällikön virka, koska hän oli se, joka kirjoitti takavarikointipäätökset ja muut ja oli myös itse paikalla takavarikoimassa, joten Artur Vainion kohtalo ei ollut mitenkään poikkeuksellinen. Ainakin 25% punaisen hallinnon miliisipäälliköistä kohtasi loppuunsa valkoisten telotusryhmän edessä. Valtaosa oli siis vankina Tampereella, mutta oli myös Hämeenlinnassa, Kuopiossa, Lahdessa, Tammisaaressa ja Suomenlinnan saaristossa, eli lietolaisia löytyy eri puolilta Suomea vankileireiltä. Ja monelle, jotka pidätettiin täällä Liedossa, ensimmäinen oli tuo Turun Sirkkalan sotavankileiri, niin sanottu Venäjän kasarmi, jonne he päätyivät. Eli tässä on nämä nykyiset Sirkkalan kasarmit. Viimeksi maanantaina olin tuolla luennolla. Nämähän on tuo rakennus on nyt purettu, mutta nuo on kaikki edelleen olemassa. Jos katsotaan ja ihmettelet, että missä maat sukulainen on ollut, niin tämä oli vankileirin vankirakennus A ja tämä vankileirin vankirakennus B. Tämä kuva on otettu 1921. Eli näissä kahdessa rakennuksessa oli useita lietolaisiakin. Tästä löytyy vähän nimiä, keitä siellä oli. Tuomas Pajula, Heikki Peltola, Franz Reinholm, Matti Sarkala oli siellä vankina, Juho Töykkälä, Vilho Sinisalo, Väinö Nurminen, Vihtori Vaihela ja Antti Lähde. Eli paljon lietolaisia päätyi tuonne Sirkkalaan. Löytyy myös muita. Väinö Lähteenäkin. Joo, kyllä. Monesti omaiset lähetti paketteja vankilaan ja näiden perille tuloi sitten se elämän ja kuoleman kysymys. Esimerkiksi Eemeli Lähteenmäki pyysi Hämeenlinnan sotavankileiriin ruokaa kodistaan. Ja äiti Amanda Lähteenmäki kerää ruokaa, vaatteita ja lähti kertomuksen mukaan viemään niitä Hämeenlinnaan. Tässä on tämä virallinen painettu kortti, jolla sitä ruokaa tiedusteltiin. En käy nyt lukemaan, mutta näkyy, että ilmeisesti heikottanut aika paljon tuossa vaiheessa, kun korttia on kirjoittanut. 28. kirjoittanut. Leirillä Amanda sitten tapasi ilmeisesti siinä portilla toisen lietolaisvangin, joka kertoi, että Emeli oli kuollut jo ajat sitten ja äiti antoi ruuat ja vaatteet tälle miehelle. Mutta syksyllä Emeli sitten luurankona hoippuikin kotiin, mutta hän oli jo niin heikko, että kuoli keuhkotautiin pian kotiin palattuaan. Eli tämä oli hyvin yleistä, että ilmoitettiin, että se vanki on kuollut, niin sitten saatiin tämä toisen ruoka-annos itselleen. Kevään lopussa ja kesällä sitten Lietoon alkoi tulla näitä vankileireiltä avunpyyntöjä.
Esimerkiksi Tampereella vankiksi jäänyt Lauri Lehtisen äiti kävi pyytämässä Eli Suotilaa, joka siis oli ollut täällä Ahvenanmaallakin mukana, ottamaan poikansa vastuulleen. Ja Lauri saatiinkin vapaaksi sivustien mukaan Hennala vankileiristä, eli toimii sieltä Tampereelta kyllä. Ja Uotila vielä lainasi hevosensa tämän Laurin vanhemmille. Ja sitten talon kohdalla, kun tämä kärry tuli, niin siellä takana istuu siis Luu Rangonlaiha, mies, joka sitten heilutti kättä kiitokseksi. Ja talossa kaikki, paitsi Elis Uotila, hänen isänsä itki, kun näkivät tämän näyn. Eli sieltä niiltä leiriltä tänne tuli kotiin Luu Rankoja. Monia muitakin lietolaisia otti vapauteen, ja yleensä ne 4 vuoden tuomion saaneet rivikaartilaiset saivat jo syksyllä 18 tämän armahduksen. Mutta tämä ehdonalainen vapautuminen edellytti vapauttamista työpaikkaan tai työvoimaksi, ja Sirkkalan kasarmin kirjeenvaihdosta löytyi mielenkiintoinen sarja. Torppari Oskari Virtaselle Lietoon marraskuun 7.2018, tuo on siis diarinumero, ei vuosiluku missään nimessä. Saan täten kunnioittaa ilmoittaa, että vankeinhoitohallinnus on hyljännyt anomuksenne Alma-Juhana Virtasen työhön luovuttamisesta, eli oma isä anoi kotiin. Mä olen Mikko Leppäkoski. Vankeinhoitohallinnus on hyljännyt anomukseni Juhani Ivari Leppäkosken työhön luovuttamisesta. Eli täällä yritettiin saada niitä vankeja tänne takaisin töihin. Yleensä ne oli sukulaisia, mutta Kustaa Teppala anoi Eemeli Lähteenmäkeä tänne, mutta oli hyljätty anomus marraskuun 7. päivänä. Ja täällä taas maanviljelijä Vihtori Uusitalo anoi Matti Sarkalaa ja Juho Ferne Välttiä työhön tänne, mutta tästäkin oli kieltäydytty. Tässä taas on Kustaa Murron, ja todettiin, että hänellä on niin kova rangaistus, 9 vuotta vankeutta, että häntä ei voi sen takia luovuttaa, koska se oli yli sen 6 vuoden vankeusrangaistuksen. Outokummussa taas oli ennen vangiksi Kustaa Vahtera, joka on lietolaisia perhetuttuja, eli siskonan miestä auttamaan vapautuksen puolesta. Ja sitten perheestä lähdettiinkin suojeluskunnan esikuntaan, mutta esikunta ei laskenut edes puheille, koska tiesi, mitä tultiin kysymään. Ja Kustaa Vahtera kuoli sitten Kuopion vankileirillä 20. heinäkuuta 18. Eli tämänkin suunnan esimerkkejä löytyy. Jos kaikkeaan arvioi sodan hintaa, niin arviolta 96 lietolaista yhteensä menehtyi sodan seurauksena. Se on kriteerinä kirjoillaolo tai asuinkuntalieto. Mutta osa näistä 96 on varmasti sama henkilö eri nimellä ja väärällä syntymäajalla. Eli arviolta noin 90 lietolaista menehtyi vuoden 18. Ja sen lisäksi on niitä, jotka menehtyivät Pietarissa, heitä ainakin 3, mutta todennäköisesti enemmänkin. Ja pitää muistaa, että yksistään kadonneita, eli todennäköisesti taistelussa kaatuneita tai taistelujen pikateloitettu on 23. Valtaosa on todennäköisesti mennyt maalis-huhtikuun taisteluissa. Paitsi että näitä kaatuneita, niin tämä sota koski lietolaisia monin tavoin, jos haluat arkea ymmärtää. Eli on ne suojeluskuntalat, jotka lähtevät rintamalle, joiden kohtalosta sitten kulki jo minkälaista tietoa, että maininta on, että kun Ruovedeltä yksi punainen tuli lomalle, niin hän kävi täällä Uotilan talossa kertomaan, että hän oli satakunnassa onnistunut ampumaan Eeliksen, ja äiti sai varmuuden vasta sitten, kun poika laihana, mutta terveenä tuli kotiin sodan jälkeen. Oli kotiin jääneitä valkoisia tietenkin useita kymmeniä, jotka saivat aina miettiä, että mitä tulevaisuutta, eli seuraava päivä tuo tullessaan. On nämä punakaartiin kuuluneet, ja myöhemmin kaartiin liittyneet tai kaartiin myös pakotettuja. Sitten oli sotapakolleita punaisia valkoisia, jotka olivat siis metsäkaartissa tai jonkun tuttavan luona piilossa. Ja oli jatkuva pelko siitä, että takavarikoidaanko joto, pidätetäänkö joku omainen tai ehkä tullaanko itse pidätetyksi. Jatkuvasti liikkuu huhuja, että mitä rintamalla tapahtuu, mitä Turussa tapahtuu ja mitä huominen tuo tullessa. Eli hyvin epävarmaa oli silloin 100 vuotta sitten Liedossa. Toisinaan kuulin näitä väitteitä, joiden mukaan Lieto oli rauhallinen paikka, mutta Tarvasjoilla oli hurjaa. Mutta kun katsoin, yritin tilastojen kautta lähestyä, niin kaikki Tarvasjokelaiset, jotka menehtyi sodassa, oli punaisia. He kuoli vankileirillä sairauksia, nälkään kuoli, eli ketään ei teloitettu. Yksi Tarvasjokela menehtyi vahingon laukaukseen, joka surmasi esikunnan pihalla punaisen sairaanhoitajan. Ja tämä Tarvasjoen punakaarti jäi siis hyvin pieneksi osastoksi, eikä hän esikunnastakaan telotettu ainoatakaan, vaikka kaikki eivät telossa valkoisten käsiin. Ja luulen, että tämä Tarvasjoen hurjamainen perustuu siihen, että yksi näitä punakaartin esikuntaan kuuluneita etsittiin huhti-toukokuussa etsivän keskuspoliisin toimesta pahimpana mahdollisena rikollisena, mutta kun hänet vangittiin ja kuulusteltiin, todettiin, että ei tämä mies ole mitään tehnyt ja hänet vapautettiin.
sodan jälkeen elämä sitten syksyllä, eli melkein täsmälleen 100 vuotta sitten, palautui entiselleen valtaosin. Ja syksyllä moni punavanki oli vahvistunut ja osallistui sitten peltotöihin muiden mukana täällä. Ja valkoisten vaiheista sodan jälkeen vaan vähän tietoja. Jotkut lähtivät sitten Viron vapaussotaan ja Aunukseen. Mutta ilmeisesti Liedossa kyllä paikalliset tiesi erittäin hyvin näiden teloittajien taustat. Esimerkiksi Ville Arosua, kun sosiaalidemokraatti alkoi ilmestyä uudestaan, niin 1921 vuoden lopulla hän julkaisi anteeksi pyynnön siitä, että oli ollut Liedon suojeluskunnan esikunnassa noin parin viikon ajan. Minua on syytetty mitä törkeimmistä yksityisrikoksista, jota vaadin laillisesti todistettavaksi. Ja hän ilmehti eli sodan jälkeen vähän epäsäännöllistä elämää muistitiedon mukaan. Kun hän oli Turussa yhdellä rakennustyömaalla, niin sattui olemaan niin, että Niilo Lehtosen, eli tämän hänen teloittamansa tai hänen käskystään teloitetun sihteerin isä oli siellä rakennusmestarina. Ja kohta tuli Ville Arosua sieltä, tuotiin sieltä kottikärryä tikkaata pitkin alas ja tehtiin hyvin selväksi, että hän ei ole tervetullut tällä rakennustyömaalla. Ja seuraavaksi hän yritti Lietoon ja lietolaiset miehet sitten kokoontuivat ja pieksivät hänet pahoin ja lähettivät ulos kunnasta. Ja ilmeisesti tarinan mukaan hän sitten päätti päivänsä mielisairaalassa, mutta tästä en tiedä. Tämä on pelkkää tällaista muistitietoa, johon ei niin paljon ole luottamista. Todella syksyllä moni Hennalan vankikin osallistui täällä Liedossa sitten näihin maataloustöihin ja jopa vitsaili isännille heijäi ja heitteli vaan jalallisia kykkäseen. Kyllä tämä poika taas niittää. Mutta iltaisin, kun punakaartia sitten oli omaistensa kanssa tai keskuudessa, niin puhuttiin tähän tapaan. Ei se näin päättynyt olisi, saatana, mutta tietään sen, kun herrat, niitä on kattoka köyhilläkin, rupesivat juomaan. Tampereella kai perkeenloukkuu yksi Salmela-niminen mies, joka kesti loppuun saakka. Eli näyttelijä Hugo Salmela, joka oli Tampereen puolustuksen johtaja, kunnes menehtyi räjähdysonnettomuudessa. Jos vertaa muihin kuntiin, niin Lieto oli niin sanottu keskivertapaikka, eli tämä ei ollut niitä pahimpia, mutta ei se verettömimkään paikkakunnista. Ilmehti se, että Turku oli lähellä, ja se oli jo vuonna 1917 punaisten tukikeskusta, niin se rauhoitti tätä valkoisten toimintaa täällä, eli he eivät voineet kovinkaan avoimesti toimia. Ja samalla se johti myös siihen, että kun punaisilla oli vastarintaa, niin saivat tämän kunnan haltuunsa aika kivuttomasti täällä, eli ei tarvinnut niin paljon esimerkkejä näyttää. Se on hyvä, että tästä Liedon vuodesta 18 on suhteellisen runsaasti muistitietoa ja sitä on kuultu niin aikalaisilta kuin sitten aikalaisten jälkeläisiltä. Ja on myös työväen yhdistys täällä laati ja lähetti tänne työväenarkistolle ja SDPn toimikuntien tilastoja. Eli he yrittivät jo 18-19 selvittää, että kuka on kuollut ja missä ja muita tietoja. Että jotain tietoa kyllä kerättiin hyvin varhain ja todella. Täällä Liedossa, kuten oli 10 vuotta näyttely, niin tämä vuosi 18 on vaiettu vuosi. Ja joistakin näistä asioista ei enää ole mahdollista saada totuutta valitettavasti selville.